minä olen kristittynä moniuskontoisessa ja monikulttuurisessa yhteiskunnassa. Ja mulla on tässä 3 pääkohtaa. Eli kun me kristittynä eletään tässä moniuskontoisessa, monikulttuurisessa yhteiskunnassa, niin meillä saattaa olla kiusaus ikään kuin ajatella, että meidän sanoma ei ikään kuin resonoi, ei saavuta vastakaikua ihmisissä, mutta mä väittäisin, että jos me pitäydytään ikään kuin Raamatun perussanomaan, niin silloin me kosketetaan ihmisen sisintä, siis ainakin niin kuin 2 perusulottuvuudella. Siis ensinnäkin sikäli, että kun jokaisella ihmisellä, ihan nykytieteenkin mukaan jokaisella ihmisellä on perustava tieto Jumalasta. Jokaisella ihmisellä on perustava Jumalatietoisuus. Ja silloin kun me puhutaan Jumalasta, niin silloin me kosketetaan sitä ihmisen luontaista Jumalatietoisuutta. Ja sitten toiseksi, jokaisella ihmisellä on omatunto. Jokainen ihminen kokee enemmän tai vähemmän syyllisyyttä. Ja silloin kun me puhutaan Jeesuksen evankeliumista, rististä, Jeesuksen sovintoverestä, anteeksiantamuksesta, niin silloin me kosketetaan ihmisen kaikkein syvintä tarvetta saada syntinsä anteeksi. Ja ainoastaan meidän aikahan pyrkii ratkaisemaan syyllisyyden ongelmaa sillä tavalla, että se vähättelee syntiä, se poistaa nämä moraalisäännöt, moraalinormit, erityisesti seksuaalisuuden ja avioliiton alueella. Mutta että se todellinen syyllisyys ei katso mihinkään, koska jokaisella ihmisellä on se oman tunnon todistus. Ainoastaan Kristuksen sovitustyö vapauttaa. Ja siinä on se vapauttaa voima, että sikäli kun me pidetään sitä esillä, niin tämä kulttuuri muuttuu. Ja sitten 3. kristiuskon tämä sanoma tekee oikeutta sille, että kaikki ihmiset etsii elämän tarkoitusta. Ja jokainen tajuaa perimmältä, että se elämän tarkoitus voi olla ainoastaan rakkaudessa. Että rakkaus on ainoa, mikä on riittävä antaa elämälle tarkoituksen. Ja silloin kun me puhutaan Jumalan rakkaudesta, niin me taas kosketetaan tätä ihmistietämystä. Ja nythän meidän ajan tämmöiset mallistuneetkin teoreetikot tunnustaa, että kristinuskolla on ollut valtava vaikutus kulttuurin kehitykseen. Esimerkiksi tämmöinen ihan siis ilmeisesti agnostikko, tämä Jürgen Habermas, filosofi, niin hän myöntää, että juutalaisen oikeudenmukaisuuden etiikan ja kristillisen rakkauden etiikan suoranainen perillinen on universaali tasa-arvoajattelu. Eli siis, että kristillinen sanoma on tuonut tähän meidän kulttuuritasa-arvoajatteluun, koska Jumalan edessä me ollaan kaikki Jumalan luomia, me ollaan tasa-arvoisia, me ollaan kaikki Kristuksen lunastamia, ja sikäli me ollaan tasa-arvoisia. Tämä on se itse asiassa ainoa perusta, mikä on tasa-arvolle. Silloin kun me luovutaan tästä luomisen, lunastuksen teemasta, jos me eletään materialistisessa kulttuurissa, niin silloin se tasa-arvo katoaa, koska ei ole mitään perustaa edes tehdä eroa ihmisten ja eläinten välille. Ja nythän jotkut meidän filosofithan sanoo, että vastasyntynyt lapsi ei ole yhtä arvokas kuin porsas. Esimerkiksi Peter Singer, Princetonin yliopiston professori, sanoo, että jos mä voin syödä porsaa, niin mä voin tappaa vastasyntyneen lapsen. Hän on itse kasvissyöjä, että hän ei syö porsaita, mutta joka tapauksessa, eli me nähdään, että siellä katoaa niin tämä perustava ihmisarvo. Nämä kaikkein älykkäimmät ihmiset, jotka ajattelee ikään kuin pohjiinsa saakka sen, että mitä se tarkoittaa, jos me oletetaan, että Jumala ei ole olemassa, niin se tarkoittaa, että ei ole enää ihmisoikeuksia. Muuta kuin niitä, mitä me päätetään antaa toisillemme. Mutta Habermas myöntää siis, että tämä vapaus, yhteisöllinen solidaarisuus, itseohjautuva elämäntapa, omatuntoon perustuva yksilöllinen moraali, ihmisoikeudet ja demokratia, kaikki nämä seuraa kristiuskon sanomasta, että Jumala on luonut ihmisen omaksi kuvakseen ja Kristus on sovittanut meidän kaikkien synnit. Siitä seuraa se vapaus, tasa-arvo. Voidaan pitää samaan aikaan kiinni ikään kuin ehdottomasta moraalista
ja samanaikaisesti siitä, että kaikki voidaan anteeksiantamuksen pohjalta koko ajan aloittaa alusta. Eli tämä ehdottoman ihmisarvon perusta on tässä Kristuksen uhrikuolemassa, että siellä tulee tämä. Ja kun, niin kauan kuin tämä elää meidän kulttuurissa, niin kauan kuin meillä messussa me otetaan vastaan Kristuksen ruumiissa verissä ja ihmisten tietoisuudessa, niin kauan myöskin tieteen vapaus ja yleensä kulttuurissa vapaus ilmaista sellaisia mielipiteitä, jotka ihmiset kokee syyllistävinä, niin kauan se säilyy. Mutta nyt me jo nähdään tieteessä, niin sitä tieteen vapautta ikään kuin rajoitetaan esimerkiksi perhetutkimuksessa sillä perusteella, että ei saa sellaisia tosiasioita löytää, että syyllistää ihmisiä, koska ihmiset ei enää kestä syyllisyyttä ilman tätä Kristuksen sovitustyötä. Eli tämä ensimmäinen asia, mitä mä tahdoin tuoda esille, on se, että kristiuskon sanoma tekee oikeutta ihmisen synnynnäiselle taipumukselle uskoa Jumalaa. Ja nyt tämä on ihan jo viimeaikainen siis tieteellinen tutkimus. Kun on tutkittu lapsia ympäri maailmaa, niin on havaittu, että ihmiset luonnostaan kaikkialla maailmassa uskoo johonkin Jumalan kaltaiseen olentoon. Siis vaikka ne olisi ateisteja siis niin tietoisella tasolla, mutta kun niitä tutkitaan empiirisesti, niin automaattisen ajattelun tasolla ateistikin ajattelee ikään kuin Jumala olisi olemassa. Et ihan äskettäin muutama vuosi sitten oli Helsingissäkin yksi väitöskirja, jossa oli just tutkittu tätä. Et estetään ateistille nopeita kysymyksiä, että sillä ei ole aikaa ajatella. Niin silloin sen vastauksissa ikään kuin heijastuu se, että se perimmältä ajattelee, että maailmankaikkeudella on tarkoitus. Hänen elämällään on tarkoitus. Ja elämällään ei voi olla objektiivista tarkoitusta, jolla ei ole luojaa, joka on luonut sieltäkin tarkoitusta varten. Et ihmisellä on siis syntymästään saakka siis tämmöinen älyllinen mekanismi, joka niin kuin näkee, että maailmankaikkeus on järjestynyt, se on tarkoituksenmukainen. Siis samalla tavalla, että me uskotaan luonnosta, että 1+1 on 2 ja että kappaleet liikkuu suoraviivaisesti ja kukin eläinlaji tuottaa oman lajinsa jälkeläisen, niin samalla tavalla ihmiset luonnosta uskoo, että Jumala on olemassa. Siis jollakin semmoisella tasolla, jota ne ei pysty hallitsemaan. Että esimerkiksi Deborah Kelemanin mukaan lapset on intuitiivisia teistejä. Siis intuitiivisesti lapset uskoo Jumalaa. Siis jopa esimerkiksi, jos vaikka olisi saanut ateistisen kasvatuksen, että yksi kertoo tällainen ateistinen uskontotieteilijä, kun hän kertoi sille tyttärelle, 5-vuotiaalle tyttärelleen siis siitä, että maailmankaikkeus on syntynyt alkuräjähdyksestä. Ja hän ei ollut koskaan niin kuin opettanut lapselle mitään Jumalasta, mutta se tytär sanoi spontaanisti, että Jumalan on täytynyt hämmästyä. Siis ikään kuin hänelle oli itsestäänselvä, että on Jumala. Sitten jos maailmankaikkeus syntyy alkuräjähdyksestä, niin Jumalahan hämmästyy, että hei, mitäs täällä nyt tapahtuu? Ja eli siis Paul Bloom sanoi, että uskonto on luonnollista. Että jos lapset pantaisiin jollekin autiolle saarelle, niin sinne tulisi uskonto, koska se on sisäänrakennettu ihmiseen. Et tutkimus osoittaa, että jo 12 kuukauden ikäinen lapsi ymmärtää, että ainoastaan tämmöinen päämäärätietoinen olento, siis joku Jumalan kaltainen olento, pystyy luomaan järjestystä epäjärjestyksestä. Ja lapset ajattelee luonnosta, että maailmalla on joku tarkoitus. Kaikki tapahtuu järjestyksessä ja tarkoitushakuisesti. Ja ne näkee luonnosta, että luonto on Jumalan suunnittelema ja luoma. Että Jumala tietää kaiken, näkee kaiken ja niillä on luonnollista ymmärtää Jumalan näkymättömäksi. Ja tämä sopii yhteen sen kanssa, mitä Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeessä, että sen, mitä Jumalasta voidaan tietää, he kyllä voivat nähdä. Onhan Jumala ilmaissut sen heille. Hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen ikuinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä ja havaittavissa hänen teoissaan. Sen vuoksi he eivät voi puolustautua. Eli tämä todistus jokaiselle ihmiselle on sekä ihmisen sisäänrakennettu ajattelurakenteisiin, että se luonnon järjestys ja ihmisen oman tunnon järjestys kertoo tästä luojasta. Et esimerkiksi tämmöinen ateistinen uskontotieteilijä kuin Jesse Bering, joka on tehnyt tätä tutkimusta siis ympäri maailmaa, ollut siis sitä pääsemästä selville siitä, että ihminen luonnosta uskoo Jumalaa, niin hän
hän kertoo siis, että hän ateistina kokee näin, että ateistia itseään hämmästyttää oivallus, jonka mukaan hänellä on melko hämmentävä alttius tuntea, ikään kuin hän olisi älykkään suunnitelman luovusta. Tämä oivallus näyttäisi viittaavan siihen, että looginen ajattelu joutuu tällä alueella toimimaan luonnollisen psykologian taipumusta vastaan. No siis hän puhuu ateistina, koska hän on ateisti. Hänen ateisminsa on ristiriidassa sen kanssa, mitä hän luonnostaan uskoo ja mitä hän ei voi olla uskomatta. Että hän luonnostaan uskoo, hän kokee, että hän on älykkäästi suunniteltu. Jumala on älykkäästi suunnitellut hänet, vaikka hän sitten jollakin pintatasolla uskookin ateismiin. Ja tämmöisessä kirjassaan kuin Jumalan vaisto, minkä Bering on kirjoittanut, niin Bering kertoo tapauksen omasta lapsuudestaan, että kun hän rikkoi vahingossa 7-vuotiaana naapurin suuresti arvostaman muistoesineen, niin hän pyrki peittämään syyllisyytensä vannomalla Jumalan nimen, ettei hän ollut rikkonut kyseistä esinettä. Ja hän kertoo, että vaikka hän olisi siis saanut tämmöisen maallistuneen kasvatuksen, niin se asia vaivasi häntä pitkään, että hän koki tehneensä väärin. Ja hän kertoo, että tällainen ylitsekäyvä pelko kostonhaluista pettynyttä Jumalaa kohtaan, niin kuin hän nyt tulkitsee, mitä hän koki, että kun hän on tehnyt väärin, niin hän koki siinä sellainen, että Jumalan oikeudenmukaisuus vetää häntä tilille. Tämä ei ollut mitään sellaista, mitä vanhempani olisivat koskaan opettaneet minulle. Perheeni ei omistanut Raamattua ja epäilen, etten ollut koskaan aikaisemmin edes kuullut sanan synti. Ainoan vakavan uskonnollisen keskustelun kävin äitini kanssa, kun hän yritti rokottaa minua kaikkea evankelista vastaan selittämällä, kuinka typeriä kaikki kristilliset uskomukset olivat. Riemuitsevat katoliset lapset pitivät häntä kerran kiinni ja tutkivat hänen hiuksiaan etsien sieltä paholaisen sarvia, joita heidän vanhempansa olivat kertoneet kaikilla juutalaisilla olevan. Mutta äitinikin oli vain maallistunut juutalainen ja isäni korkeintaan olkapäitään kohautteleva luterilainen. Hän on osittain siis tämmöisen norjalaista syntyperää, niin kuin tämä Bering. Hän sanoi itse asiassa ravistin mielenlaadun, että Jumalan täytyy todella vihata minua. Siis se kokemus, mikä hänelle tuli oikeudenmukaisen Jumalan eteen joutumisesta. Hän ravisti sen pois heti, kun se rekisteröityy järjelliseen tietoisuuteen, mutta on kuitenkin epäilemätöntä, että se oli mielessäni ja muutaman kummallisen hetken ajan se oli yhtä selvä kuin vihellysen. Eli hän tarkoittaa, että muutaman hetken ajan hänellä oli aivan yhtä selvää, että Jumala on olemassa, Jumala vetää hänet tilille. Aivan yhtä selvää kuin nämä pöydät ja tuolit on olemassa. Yhtä selkeästi hän näki sen muutaman hetken, mutta sitten hän torjui sen pois. Silloin se alkoi himmetä. Eli tämä on se meidän ihmisten tilanne siis, että Jumala luonnostaan antanut tämän tiedon ihmiselle. Sitten se alkaa himmetä, kun me tehdään vääriä. Me pyritään tietoisesti torjumaan sitä pois. Niin kuin Paavali kirjoittaa, että pakanakansatkin, joilla ei ole lakia, saattavat luonnostaan tehdä, mitä laki vaatii. Näin he osoittavat, että lain vaatimus on kirjoitettu heidän sydämeensä. Eli tämäkin sana nyt on ihan, nämä meidän ateistiset tutkijat todistaa, että he itse kokee, että lain vaatimus, Jumalan lain vaatimus on kirjoitettu heidän sydämeensä, että he ei voi mitään silleen, että he kokee sen. Vaikka he ikään kuin he sanoo, että he ei usko siihen. Jollakin tasolla he uskoo, koska se on heille yhtä ilmeinen kuin tämä näkyvä todellisuus. Et siitä todistaa heidän omatuntonsakin, kun heidän ajatuksensa syyttävät tai myös puolustavat heitä. Ja myös tämmöinen ateisti-filosofi kuin Jean-Paul Sartre, joka on hyvin kuuluisa eksistentiaalista filosofi, niin hän kertoi ihan vastaavanlaisen tapahtuman omasta lapsuudestaan. Hän kertoi, että olin leikkinyt tulitikuilla ja polttanut pienen ryijyn. Olin juuri peittämässä rikokseni jälkiä, kun Jumala yhtäkkiä näki minut. Eli samanlainen kokemus kuin Beringillä, että yhtäkkiä kokemus siitä, että Jumala on todellinen, mä oon tehnyt jotakin väärin, Jumala näkee minut. Mä en voi paeta tätä Jumalan katsetta. Tunsi hänen katseensa pääni sisässä ja käsissäni, siis että se oli niin voimakas se Jumalan kohtaaminen. Pyörähdin ympäri kylpyhuoneessa, jossa olin hirvittävän näkyvä elävä koodi. Eli hän koki sen, että hän on kokonaan niin kuin paljastettu tämän kaikki näkevän oikeudenmukaisen Jumalan silmien edessä. Mutta suuttumus pelasti minut. Jouduin
raivonvaltaan näin karkeaa tahdittomuutta kohtaan, eli sitä tahdittomuutta kohtaan, että Jumala näkee, mitä tahansa hän tekeekin. Pilkkasin Jumalaa. Hän ei enää koskaan katsonut minuun. Eli hän pystyi torjumaan sen Jumalatietoisuuden sillä, että hän pilkkasi Jumalaa. Ja tämä voi olla yksi syy, miksi ihmiset pilkkaa Jumalaa, siis koska se on niin raskasta elää sen oman tunnon tietoisuuden kanssa, että mä joudun tilille Jumalan edessä mun teoista. Mutta siis tietysti silloin, kun ihminen tekee tämän, mitä teki sekä Bering että Sartre, että ne torjuu tämän Jumalan ilmoituksen, niin silloinhan ihmisen eheys vaarantuu, koska minussa on joku taso, jolla mä tiedän, että Jumala on olemassa oikea ja väärä. Ja sitten on toinen taso, jolla mä yritän selittää, että Jumala ei ole olemassa. Eli mä oon kahtia jakautunut ihminen. Ja tästä niin evankeliumi haluaa pelastaa ihmisiä. Tämä on se, millä tavalla, missä on se evankeliumin voima. Ja että nythän tässä tapahtuu sellainen prosessi, siis tässä jotkut uskontotieteilijät on tätä tutkinut, että kun pohditaan, että minkälaisissa kulttuureissa ihmiset tekee näin, niin kuin Jesse Bering teki ja Jean-Paul Sartre teki, että kun Jumalan ilmoitus on selvä, niin he etsii sitten tapoja paeta sitä. Ja on havaittu, että tämmöisissä kulttuureissa, missä ihmiset elää helppoa elämää hyvinvointiyhteiskunnassa, erityisesti ilman sitovia ihmissuhteita. Siis tietysti jos sulle syntyy lapsi, niin sä tulet haavoittuvaksi. Se on yksi hetki, jolloin Jumala tietysti kutsuu ihmisiä. Mutta jos sä elät sinkkuna yksin, kukaan ei ole susta riippuvainen, sä et ole itse haavoittuvassa tilanteessa, silloin ihminen helposti kehittyy ateistiseen suuntaan, koska se haluaa vapautta tehdä mitä haluaa. Ja sitten tämä kulttuurinen indoktrinaatio, nyt jos mä ajatellaan meidänkin kulttuuria, siis vaikka meidän koululaitosta, niin käytännössä vaikka sen pitäisi olla puolueeton, niin käytännössähän se enemmän tai vähemmän muokkaa näiden nuorten ajattelua siihen suuntaan, että Jumalaa ei ole olemassa tai ainakaan Jumalalla ei ole mitään keskeistä merkitystä maailmankaikkeudessa, eikä meillä voi olla luotettavaa tietoa Jumalasta. Jos lukee nyt vaikka historian kirjoja, mitä siellä kuvataan kulttuurin kehitystä, niin kyllä se kuvataan niin, että se kulttuuri kehittyy, kun luovutaan Jumalauskosta, vaikka totuus on päinvastainen itse asiassa. Ja sitten se, mitä tässä tapahtuu, on, että millä tavalla se niin huomattiin, että ihmiset, kun ne kohtaa tämän Jumalan ilmoituksen, niin ne torjuu sen. Ja se torjuntahan sitten, että kun painetaan se Jumalatietoisuus piilotajuntaa. Mutta kun se on piilotajunnassa, niin sitten se voi just synnyttää sen ikään kuin voimakkaan tarpeen ihmisillä todistaa, että Jumala ei ole olemassa. Niin kuin meillä on paljon aggressiivista ateismia nykyaikana, niin mä tulkitsen, että se on juuri sitä, että itse asiassa mä kävin joskus puhumassa Skepsis-yhdistyksessä ja juttelin siellä niiden ateistien kanssa. Ja mä huomasin, että ne ainakin, joiden kanssa mä juttelin, melkein poikkeuksetta oli ihmisiä, jotka on ollut hirveän lähellä kristinuskoa. Joko niin, että vaikka uskova äiti on kuollut ja se hetki äidin kuolinvuoteella on koskettanut. Ja sitten syntyy semmoinen ikään kuin tarve torjua se, koska siis ja siksi tarvitaan sitten tämmöistä vahvaa ateismia. Tai sitten on lukenut Raamattua ja ollut ikään kuin lähellä sitä uskoa ja sitten torjuu sen. Eli siis mitä herkistyneemmin ihminen on tullut lähelle tätä sanomaa, sitä voimakkaampi tarve sillä sitten voi olla vastustaa sitä, jos hän torjuu sen. Ja nyt esimerkiksi Sartre myöntää vanhuuden ajan pohdinnoissa, niin hän myöntää sen, että hän elää koko ajan kahtia jaettuna ihmisenä. Kun hän koko elämänsä todisteli, että ihminen on vaan pelkkää tomua, ihminen on ikään kuin sattumalta heitetty maailmankaikkeuteen, täällä ei ole mitään moraalisia normeja, Jumalaa ei ole olemassa, elämällä ei ole mitään tarkoitusta, mä voin antaa sille sen tarkoituksen, minkä mä haluan, ihmiselle ei ole mitään olemusta. Kaikki näitä asioita hän todistelee niin kuin tuhansien sivujen verran, ja hänestä tuli maailman kuulu filosofi. Mutta hän itse kertoo, että jos hän ajattelee omaa sisäistä kokemustaan, niin hän sanoo, että en näe itseäni tomuna, joka on ilmaantunut maailmaan, vaan olentona, jota on odotettu, ennalta tiedetty, kutsuttu, lyhyesti sanoen olentona, joka näyttäisi voivan tulla ainoastaan luojalta. Eli hän kertoo, että hän koko ajan sisimmässään kokee, että Jumala on luonut hänet, Jumala
on ennalta tiennyt hänen elämänsä, ja Jumala kutsuu häntä, ja hänen elämällä on tietty tarkoitus Jumalan kutsun pohjalta. Mutta tämä on ristiriidassa monien muiden ajatusteni kanssa, eli itse asiassa koko Sartren filosofian kanssa. Eli hänellä on kahtia jaettuna, että se mitä hän filosofoi, se on ihan päinvastaista kuin se mitä hän kokee. Mutta tämä ajatus siis Jumalasta ja siitä, että muut on kutsuttu ja luotu, niin on siellä epämääräisesti kellumassa. Ja kun ajattelen itseäni, niin ajattelen usein itseäni tällä tavalla. Siis täysin päinvastoin kuin mitä hän opettaa, vaikka siis maailmalle ja nuorille. Ja mitä hän perustelee koko ajan. Koko hänen älyllinen argumentaationsa on just päinvastoin. Mutta itse hän ajattelee itseään tällä tavalla, että hänet on luotu, kutsuttu, ennalta tiedetty. Mutta siitä hän kertoo vain jossakin tämmöisessä vanhuuden ajan pohdinnoissa. Eli tällä tavalla, jos mä ajatellaan, että me kristittynä eletään tämän kulttuurin keskellä, niin meillä on se kosketuspinta, meillä on se sanoma, joka eheyttäisi nämä ihmiset, jos ne ikään kuin, joka auttaisi heitä tekemään oikeutta sille heidän peruskokemukselleen. Siis sille samalla tavalla kuin me tiedetään välittömän kokemuksen perusteella, että nämä pöydät ja tuolit on olemassa, samalla tavalla me tiedetään, että Jumala on olemassa. Mutta siis tämmöisessä kaupunkikulttuurissa, missä on paljon tämmöistä keinotekoista ajanvietettä ja huveja, niin siellä on ihmisten helpompi paeta Jumalan tietoisuutta. Ja sen tähden niin kuin näissä maissa sitten on paljon sitä, että ihmiset on paljon agnostismia ja ateismia, varsinkin kun se on nykyään muodikasta. Että jos sä oot ateisti, niin se ikään kuin määritelmän mukaan tarkoittaa sitä, että sä oot kriittinen ja itsenäisesti ajatteleva. Ja jos sä oot uskova, niin sä oot jotenkin, sua on jotenkin indoktrinoitu. Siis tää on se, ne kertomukset, mitä kerrotaan, ja silloin tietysti nuoret mielellään ottaa itselleen sellaisen imagon, että he on tällaisia niin kuin rohkeita, itsenäisiä, kriittisiä ajattelijoita. Siis, että se ateismi houkuttelee heitä tällä tavalla. Ja erityisesti, koska täällä me eletään niin suojattua elämää. Nuoret kokee varmaan, että mä elän, siis mun elämä on aika turvattu. Ei ole semmoista niin kuin rajallisuuden kokemusta niin kuin jossakin muissa kulttuureissa. Ja sitten tämä meidän vallitseva ideologia ja joukkotiedotus ja sitten myöskin meidän kouluopetus, niin se koko ajan viestii. Kaikki selitetään persoonattomilla käsitteillä. Puhutaan sattumasta ja luonnonvalinnasta, miten ne luo asioita, vaikka käytännössä me tiedetään, että ei kumpikaan niistä pysty luomaan mitään. Luonnonvalinta pystyy karsimaan jotakin, ei se pysty luomaan mitään, eikä sattumakaan luo mitään. Sattumalta voi jotakin tapahtua, mutta ei se luo järjestystä. Mutta siis kuitenkin näiden avulla ne saa ikään kuin, mä olin kerran uimassa, sieltä tuli sellaisia nuoria poikia, ja ne huusi, kattokaa, evoluutio on luonut tämän kaiken. Katsokaa, kun evoluutio on luonut nämä kalat tänne. Siis, että ne ikään kuin, evoluutio käytännössä luo yhtään mitään tietenkään. Siis evoluutio on vaan joku prosessi, jota me voidaan analysoida, mutta että kuka sitten luo ne rakenteet, se on ihan eri kysymys. Mutta sitten se toinen asia, paitsi että Jumalan tietoisuus, missä me saadaan kosketuspinta ihmiseen, niin on tämä syyllisyys, syntikysymys. Ja siis tietysti siellä niin kuin vielä syvemmällä tavalla. Siis tietysti se vaikeus siellä on, että ihmiset ei kestä syyllisyyttä. Kukaan meistä ei kestä syyllisyyttä silloin, kun se tulee sellaisille alueille, jotka on meille tärkeitä. Esimerkiksi niin kuin perhe-elämä, tämmöisillä alueilla lasten kasvatus, suhde puolisoon, läheisiin. Syyllisyys on hirveän raskasta. Kukaan meistä ei jaksa sitä. Ja ihmiset luonnostaan pakenee sitä, niin kuin meidän kulttuuri pakenee sitä hirveän vahvasti. Mutta siihen lopulta sitten, siinä on se, minkä tähden ainoastaan evankeliumi niin kuin koko voimassaan, ja siis sen evankeliumin ydin, niin paljon kuin se ihmisiä muuten jollakin tasolla ihmisiä se voikin niin kuin sillä tavalla ehkä loukata, tai ne ehkä kokee, että he ymmärrä sitä, mutta sitten jollakin toisella tasolla niin se suoraan vastaa heidän ongelmaansa, koska se antaa heille rauhan Jumalan kanssa, mitä jokainen tarvitsee itse asiassa. Niin kuin me nähdään näistä, Sartre, Jesse Verin kamppailee sen kanssa, että miten he sais rauhan Jumalan kanssa, miten he kestäisivät sen Jumalan edessä, jonka edessä on syyllisiä. Eli on tämmöinen teoria luotu kuin niinku ateismin projektioteoria. Ateismi on seurausta siitä, että ihminen projisoi
maailmankaikkeuden ilman Jumalaa, koska silloin mä voin rauhassa tehdä mitä mä haluan. Ja mä voin ikään kuin elää siinä kuvitelmassa, että mä en joudu vastaamaan mistään mitään. Ateismi on semmoista, siis perustuu toiveajatteluun, ja toiveajattelun voima on hirveän suuri, koska toiveajattelun varas ihminen on onnellinen. Et jos mä uskon, että mä saan rauhassa tehdä mitä mä haluan, eikä kukaan vedä mua tilille, niin tietysti jollakin tasolla niin se hetkeksi ainakin rauhoittaa sitä mun syyllisyyttä. Ja nämä kognitiivisen uskontotieteen löydöt, mistä mä puhuin alussa, niin nehän vahvistaa juuri sitä, että tämän tyyppinen projektio selittää sen, että vaikka jokainen ihminen jollakin syvätasolla uskoo Jumalaan, ateistikin uskoo Jumalaan, syvätasolla, automaattisen ajattelun tasolla, ja meidän niin kärkiateistit tänään myöntää sen, niin sitten jollakin pintatasolla toiveajattelu johtaa siihen, että pyrkii mieltämään maailman ilman Jumalaa. Ja nyt esimerkiksi tässä on yksi semmoinen filosofi, serbian juutalainen filosofi, joka on New Yorkin yliopiston filosofian professori. Ja hän myöntää ihan avoimesti, että hänen ateisminsa nousee siis siitä halusta, että Jumalaa ei olisi olemassa. Hän sanoo, että puhun jostakin syvemmästä, nimittäin uskonnon pelosta. Puhun kokemuksesta, koska tämä pelko vaikuttaa minuun voimakkaasti. Hän pelkää uskontoa. Minkä tähden hän pelkää uskontoa? Koska ajatus Jumalasta on tietysti pelottava, jos me joudun vastuuseen tälle Jumalalle. Miksi se on pelottava? Koska mä luonnostaan ajattelen, että Jumala on olemassa. Haluan ateismin olevan tosi, ja minua häiritsee se tosiasia, että jotkut kaikkein älykkäimmistä ja parhaiten informoidusta tuntemistani ihmisistä ovat uskovia. En ainoastaan ole uskomatta Jumalaan ja toivo olevani oikeassa tässä uskomuksessa, niin toivon, että ei mitään Jumalaa ole olemassa. En halua universumin olevan sellainen. Eli hän toivoisi, ja niin kuin mullakin oli siis, kun mä opiskelin filosofiaa, niin mulla oli sellaisia professoreita, jotka hyvin vahva tarve niillä oli uskoa, että Jumala ei ole olemassa. Et mä muistan, että mä kerran pidin esitelmän kristillisestä filosofiasta, niin yksi mun professoreista siis lähti kesken sen keskustelun pois, kun se ei kestänyt sitä. Siis me väiteltiin siitä, että voiko niin kuin Kristuksesta käsin ajatella siis niin kuin filosofisesti. Ja hänelle ateistina se oli liian vaikea edes niin kuin keskustella siitä tämmöisen aloittelevan opiskelijan kanssa. Eli siis mä huomasin, että filosofian laitoksella siellä kun mä opiskelin, niin se ateismi oli hyvin dogmaattista ja sulkeutunutta. Ja siis aika kykenemätöntä kohtaamaan niin kuin vaihtoehtoista tapaa katsoa maailmaa. Ja mä luulen, että se tulee juuri tästä, että jokaisella ihmisellä on sisimmässään se todistus Jumalasta. Ja Bering sanoi näin, että Jesse Bering, josta mä puhuin, ateisti uskontotieteilijä, sanoi, että joka tapauksessa on hyvin vaikea ravistella pois tuota salaperäistä tuntua, että joku tai jokin valvoo meitä. Jokin, joka on tunteenomaisesti kiinnostunut moraalisesta käyttäytymisestä, eli kiinnostunut siitä, että toimitaanko me oikein ja väärin. Ja tietysti erityisesti Bering puhuu siitä, siis häntä häiritsee se, että Jumala olisi kiinnostunut hänen seksuaalisesta käyttäytymisestä, koska ihmiset haluaa niin kuin seksuaalisen vapauden. Et on vaikea ravistella kokemusta siitä, että on olemassa tällainen Jumala, joka välittää minusta, sanoo ateisti Bering. Hän ei pysty ravistelemaan sitä pois. Ja nyt se mitä tässä niin tapahtuu, on kun siis luonnostaan nämä ateistitkin kokee, että elämällä on tarkoitus. Eli kaikki elää ikään kuin elämällä olisi tarkoitus, ne tavoittelee asioita, mutta se elämän tarkoitus ei oikein ole ymmärrettävä ilman Jumalaa. Ja että jokainen ihminen luonnostaan etsii elämän tarkoitusta, ja siis ja nyt ihan tiedetään, että jos ihminen kokee, että elämä on tarkoituksetonta, niin se vie ihmisen epätoivoa. Että se on ihmisen elämän niin kuin keskeinen asia. Niin kuin Viktor Frankl, joka perusti tämmöisen terapiasuunnan kuin logoterapia, ja oli itse Auschwitzissa, koska hän oli juutalainen, niin oli vankina Auschwitzissa, niin hän kertoi, että siellä ne jaksoivat ne ihmiset, jotka koki, että elämällä on tarkoitus. Mutta jos joku menetti sen kokemuksen, että elämällä on tarkoitus, niin se nälkä ja pakkotyö ja se paine niin johti siihen, että ne luhistui myös fyysisesti. Eli se on se,
Jokainen ihminen etsii rakkautta, jokainen ihminen kokee iloa tehdessään hyvää ja kokee syyllisyyttä ja häpeää, kun tekee väärin. Mitään näistä asioista niin ateismi ei pysty selittämään. Siis ateistille kaikki tämä on tyhjää, koska siis perimmältään, jos ei ole olemassa tällaista Jumalaa, joka rakastaa, joka on täydellisen hyvä, niin silloinhan me ollaan vain eläimiä, jotka on tullut tietynlaisiksi, jonkunlaisen sattumanvaraisen evoluution tuloksena. Et niin kuin Darwinkin sanoo näin, että jos ihmisen evoluutio olisi mennyt eri tavalla, niin silloinhan saattaisi olla, että me pidettäisiin moraalisena sitä, että me tapettaisiin kaikkein lähimmäisiämme, niin kuin jotkut eläinlajit tekee. Eli siitä seuraa sitten se, että ei ole olemassa niin kuin mitään. Ja kuitenkin me koetaan, että on olemassa ehdoton moraali, ehdottomat ihmisoikeudet, tämän tyyppisiä, ja rakkaus on niin kuin se korkein. Mutta siis ei pystytä perustelemaan. Tietenkään jos ajatellaan, että me ollaan kehitetty sellaisen prosessin kautta, siis luonnonvalinnan kautta, jossa me ollaan taisteltu olemassaolosta ja ollaan tuhottu kilpailijoita. Ne tulee hyvin vaikeaksi selittää siis ihmisen moraalitajua ja kokemusta elämän tarkoituksesta. Ja ateistitkin elää tavallisesti kuitenkin sillä tavalla, että ikään kuin elämällä olisi tarkoitus. Ja se on ihan tutkittu, siis tämmöinen Bethany Haywood, joka itse asiassa on tämän Beringin tutkimusryhmässä, niin hän tutki hän nyt esimerkiksi myöskin tämä Elisa Järnefeld, niin ihan samalla tavalla tutki siis sitä, että kysytään ateistilta vaikka, että jos tapahtuu joku ikävä asia, vaikkapa, että joku opiskelija vaikka, että miksi sä epäonnistuit tentissä tai kokeissa, niin silloin se luonnostaan ateistinahan se vastaisi, että mä epäonnistuin tentissä, koska mä en lukenut tarpeeksi tai en valmistautunut tarpeeksi hyvin. Eli siis ikään kuin lähtisi etsimään sitä syytä, mikä johti epäonnistumiseen. Mutta yleensä siis, jos niillä antaa hyvin vähän aikaa vastata, niin ihmiset vastaakin sillä tavalla, että mä epäonnistuin tentissä, koska minun oli tarkoitus ymmärtää, että sitä ja sitä ja sitä. Eli ikään kuin olisi joku korkeampi tarkoitus, joka ohjaa siis kaikkea tapahtumista. Eli ateisti, mutta sitten jos sillä antaa aikaa miettiä, sitten se korjaa tämän vastauksen, koska se tajuaa, että ei sovi yhteen ateismin kanssa. Eli tämän tyyppinen ristiriita siis on ateisteilla. Ja uskovilla ateistilla tässä suhteessa ei ole siis eroa. Siis koska se automaattisen ajattelun tasolla me kaikki toimitaan ikään kuin me oltaisiin uskovia. Ikään kuin me uskottaisiin Jumalaa tarkoitukseen, rakkauteen, hyvyyteen, kaikkea tämmöisiä asioita. Ja tässä on se meidän kosketuspinta. Vaikka me eletään niin kuin tavallaan tämmöisen uuspakanallisen kulttuurin keskellä, niin se uuspakanuus, niin se on vain pintataso. Syvätasolla on kaikki uskovia. Ja ne kaikki uskoo siis tällaisen Jumalaan, siis syvätasolla, joka siis hallitsee kaikkea, joka on täysin hyvä, joka on rakkaus, joka on luonut kaiken ja jonka edes me ollaan vastuussa. Kaikki uskoo siihen. Siis jollakin automaattisella tasolla. Eli Bering sanoi, että on syytä uskoa, että jopa sitoutuneelle ateistille Jumalan ääni on edelleen kiusallisesti läsnä, vaikka se ehkä onkin vaimennettu pelkäksi kuiskaukseksi. Se on siis kiusallisesti läsnä se Jumalan ääni. Vaikka olisi sitoutunut ateistille. Sen voi vaimentaa, että se kuuluu vain kuiskauksena, mutta sitä ei saa pois. Eli tämä on siis se meidän tarttumapinta. Ja sitten hän ironisoi, Richard Dawkins on meidän ajan niin kuin vahvin ateisti. Ja hän ironisoi Dawkinsia tällä tavalla, että hän sanoi, kun Dawkins todistelee, että Jumala ei ole olemassa, elämällä ei ole mitään tarkoitusta ja niin edelleen. Mutta hän sanoi, Bering sanoi, että luulen, että Dawkins olisi haluton kertomaan meille, vaikka hän joskus kummallisesti tuntisikin itsensä kutsutuksi olemaan se käännyttävä ateisti, joka hänestä on tullut. Eli kun Dawkins hyvin energisesti koko elämänsä on omistautunut sille todistaakseen, että Jumala on olemassa. Eli hän on kokenut sen elämänsä tarkoitukseksi. Mutta jos hän olisi johdonmukainen ateisti, niin hän voisi kokea, että elämällä olisi mitään tarkoitusta. Ja kaikkein tarkoituksettomin asia on todistaa, että Jumala ei ole olemassa, jos Jumala ei ole olemassa. Hän olisi haluton kertomaan meille, että tämä on ironisesti se, mitä varten hän tuntee olevansa tarkoitettu. Aivan kuten minusta joskus tuntuu, että minun elämäni tarkoitus on selittää muille, miksi tällaiset tarkoituksen tunteet on kognitiivisia illuusioita. Eli siis Bering sanoi, että hän itse kokee, että hänen elämänsä tarkoitus on todistaa, että kun me koetaan, että elämällä on tarkoitus, että se ei ole ollenkaan todellista. Mutta mitä järkeä hän kokee? Todistellaan, miksi hän kokee, että hänen elämänsä tarkoitus on, että todistaa, että elämällä on tarkoitusta. Jos hän uskoisi, että elämällä ei olisi tarkoitusta, niin miksi hän omistautuisi todistamaan, miksi hän kokisi tarkoituksekseen todistaa, että sitä ei ole. Eli tässä niin kuin näkyy se umpisolmu, mihin ihminen joutuu ateistina.
Niin tuossa kirjassa siis Viisauden ja tiedon aarteet, niin siinä mä käyn läpi näitä teorioita. Et erityisesti sulla on joku nuori vaikka, joka nyt valmistuu vaikka ylioppilaaksi tai kesällä menee rippikouluun, niin siis tässä mä selitän aluksi näitä teorioita, näitä Bering, Sartre-juttuja, ja sitten mä käyn läpi, vertailen ateismia, kristiuskoa ja islamia sen osalta, minkälaisia yhteiskunnallisia hedelmiä ne on tuottanut, ja pyrin osoittamaan, että me voidaan näiden hedelmien perusteella myöskin tietää, että Kristus on ainoa lunasto ja ainoa totuus. No mä voisin jatkaa, mutta ehkä mä voisin tässä vaiheessa kysyä, että olisiko teillä jotain kysymyksiä tai vastaväitteitä, ajatuksia, kommentteja. Onko kaikki ihan samaa mieltä, onko kukaan eri mieltä? Niin. Täältä saa tämmöisenkin, mikä auttaa, jos haluaa kysyä. Tuliko liian nopeasti liian paljon? Mutta okei, niin mitähän nyt tässä on, se on nyt varttia vaille, niin jatkaanko mä vielä vai pidetäänkö me tässä vaiheessa tauko vai mites? Pidetäänkö me tästä taukosta? Joo, okei. Joo.